Joo. Sitä vaan, että tässä kyseli Facebookissa, että halusko joku lähteä mopoilemaan, mutta eipähän kukaan ei pääse tai ei ole mopo. Ja silloin kun joku halusi mopoilemaan, niin se on melkein silloin mentävä periaatteessa melkeinpä. Mutta kun ei kukaan lähde mopoilemaan ja yksinkään jaksaisi oikeasti ajella, niin täytyisikö varmaankin pelata tätä GG-vitosta. Ei kyllä aina tulisi mun vitosta. Mä en tiedä, se on joku parempikin peli olemassa, mutta mä en tiedä sen nimeä. Ja mä haluaisin sen ostaa sen, joka on, kun mä tekee parempi ja kokeilla sitä. Kertokaa, jos tiedätte. Ja lähtekää tietenkin mopoilemaan, jos aina kun on mahdollista. Moi.